Hello! Mä ajattelin, että mä teen tällaisen pienen yrittäjyyspätkä-videon, missä käsittelemään yrittäjyyttä, miten mä sen näen. Ja varsinkin kun nyt yrittäjyys on semmoinen niin trendaava tekijä, että kaikki haluaa olla yrittäjä ja kaikki haluaa sitä vapautta ja hieno luxurious life, niin kyllä siihen saa töitäkin tehdä, että pääsee sellaiseen tavallaan menestykseen siinä omalla yrittäjyyspolulla. Ja heti ekana tuli mieleen tehdä selväksi tavallaan 2 eri yrittäjyyspolkua. Eli sähän voit toimia yrittäjänä ja laskuttaa sun oman toiminimen, eli sen sun Y-tunnuksen, eli oman yrityksen kautta. Pystyt laskuttaa, vaikka sä tekisit töitä toiselle firmalle. Eli joku toinen firma on tehnyt sen, perustanut sen yrityksen, niillä on kaikki kasassa, niillä on kaikki prosessit, niillä on kaikki työtehtävät meneillään, ja sitten sä vaan tuut työntekijäksi sinne, mutta sä laskutat sen sun oman firman kautta. Tai sitten sä itse perustat kokonaan uuden yrityksen, ja luot kaikki ne prosessit siihen, sä kehität sitä yritystä, sä teet sen myynnin siinä, sä markkinoit, ja sä oot itse myös työntekijänä siinä. Eli sä lähdet rakentamaan sitä koko koneistoa ja sitä prosessia. Eli helpompi tapa olla yrittäjä ja yrittäjätittelillä on se, että sä menet johonkin valmiiseen yritykseen, mutta sitten vaan laskutat siitä sun työpanoksesta. Että sä et ole palkkalistoilla. Aina se ei ole hyvä, joskus se voi olla parempi, että kannattaa miettiä sit siinä niitä, että mitä hyötyä siitä sit tavallaan on, että jos sä laskutat sitä ja oot yrittäjätittelillä, mikä nykyään tuntuu olevan sellainen hieno ja tavoiteltava asia, mutta kuitenkin, että sun pitää silloin sit olla itse vastuussa just kaikista veroista ja alveista ja kaikki sellaiset pitää olla reilassa ja ymmärtää siitä, että miten kaikki kirjanpito ja tuommoinen sitten hoituu, jos sen itse vaikka tekee. Ja sitten se, että ei ole minkään, mikä sitä on, pamit ja kaikki tällaiset, että sä et ole tiettyjä työehtosopimusten tai sellaista lainalaisuudessa, että sua vaan sitoo sitten se sopimus, minkä sä sovit sen sun asiakasyrityksen kanssa. Mutta anyway, se siitä. Halusin tuoda tuommoisen näkemyksen tähän alkuun vielä. Se, miten mä näen yrittäjyyden pohjimmiltaan, niin on sitä, että se on sun matka itseesi ja se on sun kehittymistä. Mikään yritys ei voi kehittyä, jos ei se yrittäjä itse kehity tai jos ei sen yrityksen johtajat itse kehity. Eli se on koko ajan sun omaa matkaa itseesi. Ja siinä vaiheessa, kun lähdetään vaikka perustaa yritystä, niin tietenkin sulla pitää olla joku idea siitä, että mitä sä lähdet tekemään. Ja mieluusti se kannattaa olla semmoinen, että mikä perustuu ja pohjautuu sun vahvuuksiin ja sun intohimoihin. Eli ihan ekana olisi tärkeää tietää, että mitkä on sun vahvuudet, mitkä on sun intohimot, mitä työkokemusta sulla on, miksi sä haluat just yritystä lähteä perustaa, mitkä on sun valttikortit siellä. Eli aluksi pitää kartoittaa just sitä itsetuntemusta, että hei, miksi mä haluan tämän yrityksen, mitä annettavaa mulla on tähän, miksi minä haluan juuri tämän, että mikä siinä motivoi, että se ei voi olla minkään ulkoisen hienon tittelin takia tai että mä nyt haluan vaan saada yrityksen tai mun mielestä tämmöinen yritys olisi tosi tärkeää, että tämä olisi maailmassa. Joo, monet yritykset tai yritysideat on tosi upeita ja ne olisi tosi tärkeitä ja tosi tärkeää, että ne olisi täällä maailmassa, mutta onko siihen oikeasti intohimoa itsellä ja rahkeita, että hei, jaksaanko mä viedä tämän asian loppuun? Onko mulla oikeasti polttava halu saada tämä vietyä? Ja yhtenä esimerkkinä, mulla vaikka silloin alkuaikoina, kun perustin oman toiminimen 19-vuotiaana, niin mä vaan halusin, että olisi sellainen luksusvegaanikahvila. Ja mä haastattelin siellä työntekijät ja mulla oli sijoittajat siihen ja kaikki lähti tosi hyvin rullaamaan. Ja sitten sitä toimipaikkaa ei Kampista sitten vuokrattu, kun se oli rempassa vielä. Ja hyvä niin, koska jossain vaiheessa mulla vähän sumuverho katosi sen idean ympäriltä. Ja mä tajusin, että ei mulla ole mitään intohimoa vegaanista kahvilaa kohtaan, eikä mulla mitään intohimoa kahvilayrittäjyyttä kohtaan. Musta se olisi ollut tosi magea tai tosi siistiä, että sellainen olisi olemassa, koska sitä ei ollut Suomessa. Niin sen takia mä innostuin siitä niin paljon, että ei vitsi, tämmöinen tarvitaan, tälle olisi kysyntää, vitsi tai siistiä. Mutta ei mulla oikeasti ollut semmoista syvää paloa siihen, ei se ollut mun juttu, ei se ollut semmoinen, mitä mä ihan oikeasti haluaisin tehdä, kun miettii sitä daily life. Porukka kysyi siitä multa kanssa, että miksi et sä mene vaikka kahvilaan aika töihin, että sä näet, että millaista on olla kahvilassa töissä. Mä sanoin, että en mä halua olla kahvilassa töissä. Mä vaan halusin saada sen yrityksen. Niin sen takia on tosi tärkeää myös siinä yrityksen aloittamisen yhteydessä miettiä sitä, että se yritys kumpuaa oikeasti sun vahvuuksista, sun intohimoista ja sä ihan oikeasti haluat tehdä sitä työtä, mitä se vaatii siinä in a daily basis, siinä arkielämässä. Että se ei ole vaan sen hienon vision takia, että mä vaan haluan saada tämän. Tämä on tosi tärkeä tämä firma. Joo, mutta kuinka pitkälle sä jaksat tehdä sitä duunia, jos ei se ole sulle oikeasti intohimo ja sä et pääse loistamaan siinä ja sun vahvuukset ei vaikka tule esiin.
Siksi on niin tärkeää ekana miettiä ne vahvuudet ja intohimot. Ja sitten sen jälkeen, niin, no sitten kun ne ollaan selvitetty, niin sitten lähdetään niin ihan konkreettisesti toimiin tekemään sitä yritystä. Ja sitten kun se yritys ollaan saatu kasaan monien eri vaiheiden ja prosessien myötä, ja ollaan saatu luotu just niitä eri prosesseja, se palveluprosessi, asiakaspalveluprosessi, asiakashankintaprosessi, myyntiprosessi, markkinointiprosessi, kaikki niin kuin prosessit pitää saada niin kuin, luotua niin kuin siihen ensiksi. Ja sitten lähdetään niin kuin, johtamaan niin kuin itseään, että miten sä niin kuin johdat itseäsi tekemään sitä työtä, koska ei kaikki aina ole, siis kaikki päivät ei ole sellaisia niin kuin ihanteellisia päiviä, sellaisia, että ai vitsi, aina aurinko paistaa, mulla on aina hyvä fiilis, kaikki sujuu niin täydellisesti, että höpölöpö, että yrittäjyys on semmoinen niin kuin tosi kova koulu, jossa sä joudut kohtaamaan niin kuin itsesi. Sä joudut kohtaamaan sun pettymyksen, sä joudut kohtaamaan surun, epätoivon, lannistumisen, tylsyyden, ehkä joskus jopa niin kuin yksinäisyyden ja väärin ymmärryksi tulemisen. Ja tämä ei tarkoita sitä, että mä lannistaisin, että ei kannattaisi lähteä yrittäjyyteen. Mä sanon sen takia, että sitten ei tule liian glamorifoitu niin kuin idea, että kaikki vaan lähtee hyvin. Ei, siellä tulee, niin kuin, sä joudut kohtaamaan niin kuin itsesi, koska sähän itse teet sitä niin kuin yritystä. Niin sä tulet kohtaamaan ne kaikki sun tunteet, ehkä jopa sellaisia tunteita, mitä sä oot vältellyt, niin sä joudut niin kuin kohtaamaan ne, jotta sä pääset eteenpäin. Sä et enää voi vältellä niin kuin asioita, koska muuten sun yritystoiminta ei mene niin kuin eteenpäin. Niin mä näen yrittäjyyden just semmoisena niin kuin itsensä kohtaamisena. Sä opit tosi hienosti niin kuin käsittelee sit niitä tunteita. Sä opit johtaa itseä, sä opit johtaa sun toimintaa, luomaan tiettyjä rutiineita ja niin kuin selkeyttä sun elämään, jotta sä pääset niitä sun niin kuin tavoitteita kohti. Sä opit hallitsemaan sun ajatuksia. Ja just sitä, että jos tulee joku surkea fiilis, niin sä et niin kuin lannistu koko päivän ajaksi, että nyt on surkea fiilis, vaan sä niin kuin käsittelet sen ja niin kuin hyväksyt sen ja oot se, että okei, no mut hei, ei haittaa, let's fucking go anyway. Niin sä niin kuin nouset paljon ryhdikkäämpää versioon niin itsestäsi, opit ottamaan niin kuin ownership, niin kuin vastuun sun omista teoista, ajatuksista, tunteista ja pystyt johtaa itseäsi siitä huolimatta. Ja joo, niin se on niin kuin yksi tosi tärkeä taito niin kuin yrittäjyydessä, että osaa just käsitellä niitä omia ajatuksia ja tunteitaan, että ne ei niin kuin lamaannuta sua, koska muuten sä et pääse eteenpäin. Ja sit sä vaan niin kuin jäät johonkin tietyn tunteen tai ajatuksen niin kuin loukkuun vellomaan, ja sitten sä vellot siinä niin pitkään, kunnes sä niin kun vaan päätät, että okei, nyt saa riittää ja jatkat eteenpäin. Mutta toisaalta, jos sä oot yrittäjä, niin se kannattaisi niin osata mahdollisimman nopeasti. Ja tässä tietenkin myös mieluusti auton. Ja mutta joo, eli tarvitsee niin kun semmoista niin kun itsensä johtamisen taitoja, tarvitsee hyvät selkeät rutiinit, jotka on yhteydessä niihin tavoitteisiin. Ja sitten tietenkin opetella just sitä palvelumuotoilua, opetella niin kun tuntemaan itseensä, opetella myyntitaitoja, markkinointitaitoja, mitäs muuta, verkostoitumistaitoja, osaa olla ihmisten kanssa, osaa luoda hyviä yhteyksiä. Ja joo, tällaiset mulle tuli niin kuin ensimmäisenä nyt mieleen niin kuin yrittäjyydestä. Ja mä itse rakastan yrittäjyyttä niin kuin yli kaiken. Ja tavallaan suosittelen sitä vähän niin kuin kaikille, koska se on niin semmoinen matka suhun itteesi. Sä tulet kasvamaan ihmisenä niin paljon sen myötä. Että onhan se helppoa vaan mennä päiväduuniin ja tehdä vaan sitä duunia, mitä sulle sanotaan. Joku toinen sanoo sulle ulkopuolelta, että mitä sun pitää tehdä, niin silloinhan sun ajattelu vähän niin kuin laiskistuu. Ja sä vaan niin kuin menet semmoisen vähän niin kuin robottimoodiin. Tämä on tosi käristetty. Mutta sä vaan oot sitten sellaisessa, niin kuin, nyt mä teen tätä työtä ja nyt mä teen tätä työtä tälleen, ja sitten tulee vähän niin kuin samoja ongelmia koko ajan. Sä ratkot niitä ja vähän eri kulmassa toi ongelma, Ja sitten se on niin kuin semmoista tosi samankaltaista ja tasapaksua se niin kuin elämä ja työpäivät. Mutta sitten taas, kun sä oot yrittäjänä, niin ensinnäkin kukaan ei sano sulle, mitä sun pitää tehdä. Sun pitää itse johtaa itseäsi. Sun pitää itse tietää, mitä sä teet seuraavaksi. Ja vaikka sä et tietäisi, mitä sä teet seuraavaksi, niin sun pitää silti tehdä. Että niin kun, sä et voi laiskistua sellaiselle, niin kun, että no, ehkä joku tulee sitten kertomaan mulle, mitä mun pitää tehdä. No, ehkä joku sitten niin auttaa mua. Niin ei voi jäädä niin tollaiseen niin passiivisen laiskaan oloon, tai semmoiseen tilaan, koska kukaan ei tule auttamaan, kukaan ei tule hakemaan sua kotoa, kukaan ei tule kertomaan sulle, että miten sun pitää tehdä asioita, vaan sun pitää itse koko ajan niin aktiivisesti tsemppaa ittees, kannustaa ittees, mennä niin koko ajan eteenpäin, itse johtaa itseäsi. Niin mun mielestä se on vaan niin hieno taito, ja sen takia mä tavallaan niin suosin yrittäjyyttä kaikille, koska se on niin hieno matka niin oppimaan, tuntemaan itseään ja johtamaan itseään. Mutta joo, se nyt tältä erää. Jos nousee jotain kysymyksiä tai ajatuksia, niin saa tulla laittaa viestiä.
Palataan. Moi!